kuusi Petroskoin yliopiston opastuja kävi Kalevalassa opastua kirjoimeksi tietoa kalevalaiselta. Jo pietti Kalevalassa 5 päivää ja suoitti tietoa kylän 1900-luvun historiasta. Projekti alkoi vielä sulakuussa. Projektin järjestäjä Svetlana Jelavitskaya tuttavuussutti opastuja projektin tavoitteihin ja opasti heitä keskustella tiion antajien kera. Projekt называется «Наследники земли Калевала». Projektin nimi on Kalevalan muan perijät. Vaikka monet osallistujista Nikonsa ei oltu Kalevalassa, heille oli mukava tutkia kylän historiaa. Meidän ryhmässä historian tietokunnan opastujen lisäksi oltiin opastujat muistakin tietokunnista. Meillä oli mukava tutustua Kalevalan sovan jälkeisiin historiaan, kun Kalevala oli rajan läheisellä alueella, ja pääsy sinne oli rajoitettu. Minkä takia tällä alueella muovostui oma perini elämäntapa? Minä olen Kalevalasta päin. Sen takia minulla on mukava tutkia Kalevalan historiaa. Halusin tuttavuussuttua meidän opastuja kotikylähtä sen historiaa, sen takia kun se on tärkeä Karjalan historiassa. Projektin osallistujat olti Kalevalassa 5 päivää, ja keskustelti kalevalaisien kerähejän elämästä, perintöhistä ja muistelmista. Opastujat kerätti tietoja ja valokuvia, kumpaset näytetään, miten Kalevalassa elettiin, miten juhlittiin praznikkoja, millaiset harrastukset olti kalevalaisilla, eli esitetti Kalevalan ihmisiä, hahmoja ja näköaloja. Tämä oli vain projektin alku. Ensi vuotena opastujat halutaan uudesta lähteä Kalevalaan tai jatkoa 1900-luvun kylän historian tietojen kerjäämistä. Projektin niissä halutaan haukutella uusia halukkahia. Kaikki kerätty tiijot ja valokuvat lahjoitetaan Kalevalan Kalevala-talo-etnokeskukseen jo tänä syksynä. Niitä annetaan Kalevalan museon toiminnan hyväksi. Ульяна Тиккынен, Владимир Славов, Кирилл Меньшиков. Вестит Карьяла, Петроской. Пожалуйста, обратите внимание, что факультета, который учится на Фетском отделении, было бы...